Tervehdys kaikille, nimeni on Arska Peuksen 7 ja tervetuloa takaisin Pokemon Moon Vivimatsi-sarjan pariin, jossa meikäläinen käy joko Battlespotissa tai haastaa 6 vastaan 6 matseja. Ja tällä kertaa on luvassa Battlespottia jälleen kerran, koska 6 vastaan 6 matseja meikäläinen oli vielä ehtinyt järkkäämään kautta valmistelemaan sellaista tiimiä, mitä voisi lähteä käyttämään. Mutta tällä kertaa tiimikäytössäni on semmoinen tiimi, jossa ovat Starmie, Goodra, Spinda, Pinsir, Electivire ja Mimikyu. Löytyvät joukkueesta. Vain yksi teistä katsojista ehdotti Pokemonin, ja se oli Juge. Hän antoi Spindan. Ja tämä Spinda nyt sitten lähtee hakkaamaan porukkaa. Tää tiimi on puoli Trick Room, puoli nopea hyökkäystiimi, ja kokoonpanossa Starmie on Life Orberi, Goodralla Assault Vesti, Mimikyu ja Spinda ovat Trick Roomereita, ja niillä on omat settinsä niille. Choice-peksattu Electivire eli Special Electivire sekä Mega Pinsir löytyy meidän slotista. Meidän nämä boksujen perinnäinen tarkoitus on, jos vastustajalla on joku nopea boksu, niin sitten me otetaan Trick Room Pokemon, mutta jos se on semi-hidas, niin sitten ei viitti käyttää Trick Roomia, vaan otetaan sitten nämä meidän nopeat pojat, eli Electivire, Pinsir ja Starmie sitten hyökkäämään, tai sitten vähän sekoitellaan pakkaa, että se vastustaja ei tiedä, että me luotetaan täysin Trick Roomiin. Se on tän tiimin tarkoitus. Jospa se vastustajakin nyt löytyy tästä pikkuhiljaa, niin tulisi haastaja. Päästäisin aloittamaan tätä Wifi-matsia. Wifi-matsausta. Kokeillaan nyt uudestaan, jos tulisi porukkaa meitä vastaan, niin tiimi siis näyttää tuolta puoli Trick Room, puoli hyökkäävää ja Mega Pinsir on komentaja. Meksikosta Yucatan niemimaalta Luna ja sieltä tulee Rental-tiimi ja siellä on Celesteella, Volcarona, Tapufini, Gengar, Kangaskhan ya Garchomp. Tiimistä voi niin kuin heti päätellä, että on nytten weaknessit voidaan jo päätellä kättelyssä, että mitä voidaan käyttää, joten otetaan me ensin Starmie, sitten otetaan Mimikyu ja Electivire, että rental-tiimi, elikkä ihmiset pystyy ottamaan noita Pokemoneja QR-koodeilla ja käyttää niitä tiimissään sen sijaan, että ne rakentais omia. Ja toi on itse asiassa aika hyvä, että nyt muutkin pääsee kokeilemaan kilpailusta, jos he ei jaksa tehdä breedauksia tai ei ole mahdollisuuksia lähteä kilpailemaan niin kuin omien boksojen kanssa, että sillai. Lunaa vastaan, aloitetaan tämä pieni sessio. Yritän saada ensi kerraksi nyt sitten 6 vastaan 6, elikkä singleä. Et se olisi mun tavoitteeni ensi kerraksi, mutta tällä kertaa olemme nyt Battlespotissa. Itse asiassa taidan tehdä nykyään sitten tuohon thumbnailin pienen muutoksen, että siellä lukisi Battlespot ja 6 vastaan 6, niin että erottuvat ne sitten toisistaan. Puki-iskua pelkään hyvin paljon, mutta mä oon nyt skeptisellä mielellä, että mä lähden hyökkäämään. Skaldin pitäisi tehdä paljon. Sässille asti ainakin. Sässi sillä kyllä on. Ei ollut sässiä, mitä ihmettä. Sillä ei ollut sässiä, mitä se sit tarkoittaa? Mitä se sit jäi henkiin? Kuinka sinä annat Starmie tämän Volcaranan elää? Mitä tämä tarkoittaa? Mä en mun Mimikyuta lähde uhraamaan, koska siinä ei ole mitään järkeä. Se ei itse ollut lifeorbattu. Ei haittaa. Minä luon tästä nyt tämän pienen sweepin. Tästä alkamaan. Koska nytten se lähtee muuten tekemään rupeaa tuottamaan meille ongelmia. Ja nyt on hyvä, jos toi
Anna toi. Sillä ainakaan multi-hit movea Volcarona ei osaa, että se aina vaihtoehto on nyt iskeä. Muuten se olisi pitänyt tehdä Quiverdance, ja sit se olisi vaan... Ei olisi päässyt eron Disguisesta, joten Disguisen eroon pääsemiseksi on hyvä laittaa tuo päälle. Ja nyt mä pyydän, että meidän ihana Mimikyu ei ota burnia. Mitä ikinä teetkin, niin älä ota burnia. Älä ota burnia, älä ota burnia, älä ota burnia. Yes! Olin video valmiiksi silmät kiinni ja kuuntelin korvilla, jos tuossa on ääni, että olisi tullut ability aktivoitua. Ei! Hyvä, ettei tullut. Se tulee Garchomp. Sä et voi tehdä meille mitään. Itse asiassa yksi bulkapo olisi auttanut hyvin paljon asiaan. Kun en olisipa nyt showdownissa, voisin peruuttaa iskuni. Tekee ihan kohtalaisesti damage. Otakki! Se on hyvä! Raskin, mutta se ei haittaa. Ja me olemme bulki, meidän pitäisi ehkä kestää tämä. Niin kuin mies, mutta se on tyttö. Kestämme se kuin nainen. Mimikyu, olet nero. Vedetään turvallinen Shadow Glove tähän vielä. Marjan olemme syöneet ja kykenemme puolustautumaan vielä viimeistä boksua vastaan. Kestän vielä yhden vuoron vissiin, se Trickroomi kestää tai se loppuu. Se on jompikumpi, että Trickroomi loppuu nyt. Miten se menee kummin päin? Trickroomi on vielä aktiivinen, eli tehdään vielä Shadow Clone ja otetaan voitto tästä ekasta matsista. En et halua forfeittaa. Ei hän kestä. Hän tietää, mitä tapahtuu. Sillä on Sashi. Mä olen hyvin ihmeessä, että miksi minun Pokemonit eivät tapa yhtään ketään. Tää on varmaan... Onks toi Destiny Bond Gengar? Mahdollisesti? Mä toivon, että ei. Thunderbolt. Älä ole nopeampi. Destiny Bond! Mut se on minun voitto, koska se feittasi ensimmäisenä, joten... I'm the winner. Tasapeli. Mutta se on minun voittoni. Silti. Come on! Sille... Mun Mimikyllä ei oo tehoja. Mun Mimikyllä ei ole tehoja. Se ei tappanut Gengaria. Mut se oli defensiivinen Gengari. Maailman Vax HP tai Max Defense Speedit. Samaa juttua. Ruoka ei nyt hampaan väliin. Jatkamme taistelemista. Ja laitamme täältä vaikka tuteemme Pokemonin tunnarin. En ole sitä kuunnellut pitkään aikaan, niin... Tulee sekin tutuksi. Häskellä oli aika tiukka peli. Volcarona elää maagisesti. Jää ei elottomalle Sashilleen. Garchomp kuoli kättelyssä. Gengar selviää fyysisestä iskusta. Hauskaa. Mimikyu, Salazzle, Lurantis, Primarina, Hariyama ja Muk löytyvät täältä. Että meikäläinen nyt tuo sitten tuota noin niin... En ainakaan tuo Trickroomeria, että tota noin niin... Trickroomia en tuo nyt tähän, joten mä otan Pinsirin oikeastaan Withdraw. Otetaan Electivire, Pinsir sekä Starmie. Mennään tällä kokoonpanolla. Sanoit me jo näiden setit. Taisin sanoa, joo. Vielä palaan tohon yhteen asiaan, minkä mä tässä äsken mainitsin. Eli voisin tehdä thumbnailin semmosen muutoksen, että olisi battlespotti,
Että siinä tulee sen jakson alle, tulee sen, että se on Battlespottiin liittyvä. Ja sitten on vaikka 6vs6, tai sitten jos tulee vaikka VGC:tä, niin sitten se on Double. Ja sillai, että pistetään nyt semmoset muutokset vielä sitten thumbnaileihin tästä lähti, että erotatte, että Battlespot-jakso ja sitten on 6v6, Doublea, Rotationia, jotain semmoista, munkitus. Että sellaisia. Vastustajamme ei osaa näköjään päättää Pokemoneja, joten ne ovat varmaan sitten Mimikyu, Salazar ja Primarina. Just viime sekunnilla valitsi poksunsa. Mut kattoo nyt, tämäkin on japanialainen. Ei ole. Japskit ovat tähän aikaan yleensä hereillä, niin onko silloin mitä minä olen. Kello on nyt taas iltaa kohden menossa, niin ihmiset on liikkeellä. Otetaan meidän Electin Vaira, joka on se special attackeri normista fyysisestä välittämättä. Ja mukki on tuossa edessämme ja me voimme tehdä ihan rauhassa Thunderboltin, koska mukki ei Earthquakea osaa ja Digi on mahoton. Mukki elää sen kuin mies ja saa paralyysin ja jääkö syöpä on päästetty vapaaksi. Ei tämmönen käy. Yäk, ei, minimais sontaa. Ja sit sillä tietyllä todennäköisellä tietenkin toi Thunderbolt missaa, mutta ei onneksi se missaa, koska kuolema tehdään mukille. Uskomatonta ihmiset, miten te voitte runnata minimitsesettejä? Olette kyllä kaikkein julmimpia jätkiä, joita olen tavannut netissä. Sinä et voi tehdä mitään, vaikka haluaisit. Mä jään lukkiutuneena elektivireen. Ja mulla ei ole mitään syytä vaihtaa, koska ei oo mitään syytä. Ja mä oon nopeampi kuin sinä, niin normaalistikin, niin heivatti sentään. Se tekee set iskun samalla, siinä aikaa kun se tekee sen mäkään hakemassa tämä Capturerin laturi, akku loppuu. Ja me kuoltiin. Mutta se ei haittaa mitään, sillä me voidaan tuoda Starmie kentälle. Oli muuten lähellä. Akku oli lopussa. Nyt on sekin turvattu. Sitten tehdään Scald. Koska Burni on todellinen ja sillä on varmaan Shadow Sneak olemassa, mutta se ei käyttänyt sitä. Ei edes tarvita, se oli kritti. Se olisi varmaan kuollut muutenkin, koska tää on stabia, life orbi. Ja jos se olisi tullut burni, niin olisi kyllä ollut vielä todella hyvä plussakin. Niin ei olisi haitannut. Tästä voidaankin sitten lähteä varmaan suoraan sitten tohon kolmanteen matsiin. Että hyvä meidän joukkue ainakin nyt tähän asti kiskasee oikein hyvin juttuja. Se tekee varmaan Moonblastin seuraavaksi, niin mä oon kuollut siitä. Ja Mega Pinsirilta on tulossa vahva hitti kumminkin, niin niin se ei haittaa. Ei käydä nähdä näkemään Mega Pinsiriä, mutta katsotaan päästäänkö ensi pelissä kokeilemaan Mega Pinsiriä, Goodraa ja Spindaa. Psychicki ja siitä napsahtaa meille voitto. Puhtaasti 2-0. Ja Starmi jää tanakasti seisomaan. Loistavaa, hyvä pojat. Kaikkea muita käytetty paitsi nytten Spindaa, Goodraa ja Mega Pinsiriä. Omistetaan heille se kolmas matsi, että katsotaan pääseekö hekin näyttämään voimansa näin niin kuin viimeisillä metreillä. Tosiaankin no niin.
Otetaan nyt sitten tämän iltaan se viimeinen kolmas matsi Sherlockia vastaan Connecticutista Yhdysvalloista. Ja sinellä löytyy Vaporeon, Flygon, Mimis Magius, Toxapex, Alakazam ja Mats Deel. Hyvin erikoisia eläimiä löytyy joukkueesta ja tota noin niin... Nyt koska vastustan tiimissä on aika pahoja vastauksia meikäläisille, niin tuota noin niin... Ehdottomasti tähän joukkueeseen on nyt otettava sitten tietenkin nämä Spindaguda ja Megapinsiri. Huolimatta siitä, miten mä ottaisin normaalisti, koska nytten, tää nyt on se logiikka, että mä haluan käyttää kaikkia tänään. Viimeinen ottelu Sherlock Holmesia vastaan. Meillä molemmat samat poussit myöskin, että suoraan JoJo Bizarre Adventureista. Vedämme jäätävät poussit ja niiden perusteella sitten lähdemme niiden kanssa lähdemme sitten matsailemaan. Ja meidän Spinda tulee kärjessä, kuin hänen Toxapexinsä, joka on sitten aika pahemman luokan vastaus myöskin. Lähes kaikki, että Baneful Bunkeria sieltä saattaa tulla, ja tietenkin nyt sitten Toxic Spikesia, että meidän tiimi ottaa sitten ne poisonit, ja se on varmasti myöskin Merciless-setti myöskin, että Toxapex on vähän jännä Pokemon, sillä sitä voi runnata sellaisena regenerator läskinä idioottina, ja sitten tämmösenä Venoshockerina, joka murhaa kaikki. Siis Merciless-krittiit tulee poisonista, ja jos poisonit on Pokemon krittejä, ymmärrätte varmaan. Se vie puolet siltä. Se oli kritti. Hyvä. Kritikalia tarvitaan. Mä prediktaan siltä switchin, tai sitten mä en rupee riskeeraa mitään. Recover. Ai se on minua hitaampi kuin Spinda. Itseasiassa Spinda taitaa olla niinkun normaalistikin vähän nopeampi. Black Sludge. Joo. Toxic Spikesit ja Recovery. Varmaan viimeinen on sitten Scaldi. Että poisonia tulee nyt joka tuutista, ainakin jos me tullaan sisään, niin sitten se tulee Toxic Spikesit, se saa sillä poisonit. Ja se nyt päättää recoverittaa. Se ei haittaa. Se saa stallaa Trick Roomia, joka tekee minusta vaan entistä nopeamman. Kritti olisi tervetullut. Että ei huono ollenkaan. En ole vielä nähnyt sun käyttämän Painful Bunker, että Scaldi varmaan se on, mitä sä haluaisit käyttää. Että kumpi on muuten nopeampi? Edelleenkin, koska silloin Trick Room ja toi Toxapex on hitaampi kuin Spinda nyt. Vaikka Spindan base speed on, oliko se nyt kuullut 60, että se on aika tasainen kaikkien statsien kanssa, että... Trick Room muuten lakkaa seuraavalla kierroksella, että... Mikäli me eletään Toxicista vielä hetki, niin tota, me selvitään. Tehdään Psycho-kattia, koska me saadaan sillä toi... kulkemaan toi Venoshokki tulee sillä, eli sillä on Toxic Spikes Venoshokki toi Recover, että mä tuon nytten tämän Goodran sisään. Tämä on special tämä Assault Vesti, niin silloin toi Special Defense itellä, että en mä nyt usko, että se tappaa meitä toi Toxapex. Ja katsotaan ensinnäkin, mitä tää Dragon Ball se tekee sille. Tappaa, hyvä. Se on tarkoitus, se on hyvä asia vaan. Se on saatu pois, se suurin murheen kryyni, ainakin pois alta nyt heti ensimmäisenä, niin se on... Heti on hyvä. Olemme hyvissä asemissa. Silloin nyt Flygoni, että...
Mä oon kyllä kuollut, mutta ei se mitään. Ice Beam on tulossa, että... Jos Trick Roomini olisi vielä aktivoinnissa, niin... Itse asiassa fiksumpana mun olisi pitänyt asettaa se. Sitten tota noin niin... Mä selviänkin niin tota noin niin... Mä epäilen mun omien boksujeni voimia. Ne selviää iskuja. Marska, luota niihin. Mutta en mä olettanut, että Goodella on niin hyvä defenssi riittää Flygonin niirahaamiseen. Se on sitten tästä kiinni, että mikä Pokemon on seuraava. Mega Pinsir, teet työsi. Ole Alakazam. Miss Makius? Vielä parempi. Kyllä mä nyt luota, että tää Pinsiri nyt... Ei, mä en... Hetkinen itse asiassa. Mä edes tiedä, että... Yksikään isku ei... Että... Katotaan. Tehdään megakehitys. Tää on muutama ensimmäinen megakehitys ikinä Pokemon Moonissa. Että tässä se tulee. Pinsir on in the house ja Swords Dance tulossa. Katsotaan riittääks mun Krikatäkki. Striippuu tietenkin siitä mitä se tekee, Shadow Ballin ja sitten mä oon mega ja mun pitäis olla defensia. Yes! Et se riippuu tästä Quick Attackista. Että plus 2 Quick Attack on hyvin tehokas. Katsotaan vetääkö se yhdestä alas. Quick Attack! Kyllä! Mega Pinsir tuo meille voiton ja se on 3 voittoa tästä jaksosta. Oikein hieno, hyvä pojat. Hyvää peliä. Jotenkin joitakin playta olisi voinut tehdä paremmin, mutta... Kumminkin, mä oon tosi tyytyväinen, kaikki pääsi tekemään jotain. Kaikki pääsi osaan tässä jaksossa, tosi hienoa. Tästä mä tykkään. Tosiaankin ensi kerralla haluan lähteä 6-6 jälkiselostuksiin ja tota noin niin... Tai live-selostuksista mä en ole niin varma, koska niissä saattaa kuitenkin venyä, että vuorot menee kuitenkin nopeammin ja sitten pystyy jälkiselostuksella saamaan paljon paremmin aikaa. Mutta ensi kerralla 6-6 ja tota noin niin, ei tässä muuta. Laitakaa Pokemon jos haluatte, mutta 6-6 mä oon jo tehnyt, jo suunnittelen tiimiä. Ja haastajakin on löytynyt, että hänen kanssa täytyy vielä matsata, että voidaan saada se 6-6 tulilla. Ja laitakaa silti boksuja, mä ottelin niitä ja sitten mä lähden jossain vaiheessa sitten se 6-6 jälkeen kuvaamaan niitä Battlespot-jaksoja taas teidän ehdottomilla boksuilla. Joten toivottavasti tykkäsitte tämänkertaisista wifi-matseista. Minä kiitän teitä katsomisesta, se on mun puolestani. Morjens!